Moi kaikille! Ja mä oon siis Nella. Täällä YouTubessa mut tunnetaan nimellä NelkkuVVS. Ja tää on mun eka video tosi pitkän aikaa. Mulla oli siis joskus 7-vuotiaana oli sellainen eka puhelin ja sit mä sinne tein kaikkia videoita ja julkaisin jo YouTubeen, mutta enää mulla ei oo sitä kanavaa, kun mulla on vaihtunut puhelin niin monta kertaa. Ja joo, tää on mun ensimmäinen video pitkään aikaa ja joo, tervetuloa muutenkin seuraamaan mun elämää. Ja tässä videossa mä teen tän alun ja sit mä kerron itsestäni jotain, mitä mä haluan. Eli siis tosiaan mun nimi on Nella ja mä oon 13-vuotias tyttö Heinolasta kautta Lahdesta. Ja pääosin on Heinolassa, että täällä käyn kaikki koulutkin, mutta Lahdessa tulee oltua jonkun verran. Ja sitten multa löytyy harrastuksia, toi cheerling. Siellä on levelillä 1. Ja. Niin. Tuossa nyt varmaan päätiedot, mitä teidän tarvii tietää, niin jos tulee jotain kysyttävää tai haluan tehdä uudestaan tällaisen esittelyvideon, niin pistetään tulemaan. Mutta joo. Tässä taisi olla tämä video. Kiitos kun katsoit. Nähdään ensi videossa. Moikka!